täällä enää ketään, onko täällä? Non. Tie selvä, vanhemmat tukkuu, tulkaa! Jee, mennään pelaamaan breikkariin, oi poi. Tuli nyt pensuhiljaa tiedot, asetetaan nämä kamerat. Haku hiljaa nyt, asetat tämä breikkari paikalle, nyt asetat tämä kamera. Oho, kattokaa, lentävä breikkari, ne on ne ohjaikin, siinä menee. Wow! Onpa ihanan näköinen valo. Se menee suoraan kameraan päin. Kattokaa kullipalli. Se lentää, oi! Varokaa kullipallia. Nyt lähti leppa pyörii. Pleikkari ohjaa jo nyt päälle. Mitä ihmettä? Ja siellä on joku mies pelaamassa. Nyt se valitsee, mitä hän haluaa pelata. Mitä se haluaa pelata? Se haluaa pelata kullipallia. Nyt se kuuntelee jotakin. Nyt tulee valo ja kirkas ottaa silmään. Nyt tulee kullipalli. Älä muuta. Lyö vaan kullipallia. Nyt se suuttuu. Nyt tuli nainen pelaamaan kans. Eläin rääkkäystä. Apua! Apua! Ai! Toi sattu. Mä kerron äidille susta. Kattokaa, pallo menee! Voi, meitä timuroidaan, ai! Osta heti, maksa heti!